Terveisiä Mervin putiikilta. Tänään onkin esittelyssä vähän juhlavampaa jouluvaatetta. Ensimmäisenä esittelen tämän neuletakin. On ihanaa alpakka villaa 30% ja todella pehmeä neuletakki. Kivalla napituksella tästä ja sitten on vielä tämmöiset frillahihat tässä. Ja tämä neuletakki on tämmöinen oikein sopivan mittainen. Laskeutuu tähän lantiolle ja näitäkin on eri värejä sitten verkkokaupassa. Tämä neuletakki on Martan tuotantoa ja löytyy Juliana nimellä verkkokaupasta. Ja meillä on näitä kahta eri kokoa, S, M ja sitten on L, XL koko. Ja tosi kaunis joulunpunainen neuletakki. Seuraavaksi esittelenkin teille tämmöisen ihanan juhlapaijan, mikä mulla on täällä alla. Tosiaan menee ihanasti neuletakin kanssa, esimerkiksi tämmönen toppi. Tässä on kiva tämmönen vesiputousmainen kaulus ja sitten kivasti rypyttyy tähän rintamukseen tämä kangas. Ja on tosiaan joustavaa materiaalia. Selästä näyttää tältä. Ja ihanasti kimaltelee tämä toppi. Ja on todellakin näihin joulujuhliin oivallinen valinta tuommoisen vaikka neuletakin alle. Tämä on juhlatoppi Anne nimeltään. On yhden koon toppi. Kainalomitta on 50 ja venytettynä 63 ja 66 on olkahelma. Et menee tänne pikkusen takapuolen päälle. No tarviihan se juhlatopilla nyt olla joku alaosakin ja niin kuin huomaatte, niin nämä koutatut Dixien housut menee aivan ihanasti tämmöisen juhlatopin kanssa. Ja nämä housuthan on niin kuin toinen iho jalassa. Nämä löytyy tosiaan verkkokaupasta nimeltä koutattu housu Dixie. Ja mulla on semmoinen lyhyt malli, eli näitä on kahta mittaa verkkokaupassa ja sieltä lukeekin, että lyhyt ja sitten on pitkä. Näitä on XS-stä 3XL siellä kokoja. Ja on tosiaan tämmöinen joustovyötäröinen, eli ei tarvitse mitään vetoketjua laittaa kiinni, ei purista kyllä muutenkaan vyötäröstä. Löytyy takataskut. Eessä on vain tämmöiset niin kuin feikkitaskut. Ja lahkeessa on sitten pikkuset vetoketjut.